hyvää huomenta. Tänä päivänä ollaan täällä Ruovedellä Kulmalan tilalla Juha Kuukan vieraana ja päivän epistolana on niin peltopyyjahti. Ja käytössä meillä on ylösottavia koiria, semmoisia käyttölinjaisia spanieleita ja sitten niin labradorin noutajia noutavina koirina. Ja aika lailla uutta jännää touhua meikäläiselle, en ole ikinä tämmöiseen jahtiin osallistunut. Ja innolla odotan, mitä päivä tuo tullessaan. Pikkusen tämä on tämmöinen satteinen keli, että en tiedä miten ne peltopyyt tykkää lentää, mutta eiköhän ne ainakin löydetä. Ja katsotaan sitten, mitä päivä tuo tullessaan. Ja käytössä on tänä päivänä tämmöinen Laseri F16 haulikko testissä. Ja siinäpä se päivän aika selviää, miten se tämmöinen pyssy käyttää. Kiväärillä on viimeiset 10 vuotta tullut pikkusen enempi ammuttua, niin katsotaan vieläkö se haulikko sortaa. Ei mitään, kohta ollaan viisa. Niin, mutta ettei ole mitenkään linjalla. Ehkä se on parempi, että kuljet täällä takana, niin silloin kaikki tietää, että ei ole näiden. Onko tää mikä merkkinen tää haulikko? Joo, Lodge. Joo, aika hyvin osuu. Joo. Kyllä. Se oli hieno kun tää tuttu. Ja katpaa kut sitten 10 vuotta. Se oli aito tuttu. Niin. Niin se toinen on se mitä kaupassa on. Niin. Se toinen tuttu. On se vaan tuokin mukava. Tuolla on pieni juoksu. Eli tää on pellon puolelle. Pellon puolelle juoksi yksi. Kohta lähti. Nyt on kohdalla. Hyvä. Janille vähän varmistaa, että tulee alas. Kuppa haljee. Huono. Miina! Miina!
Aika lähellä se on nyt siellä. Herkullista rintapaa. Niin. Teiks mä ton? Hyvä. Mäkin voi olla, että Ari ei usko vaikka videon tänne. Pari nopeita sanaa kuin tämmöisen harvinaisen. Mä varmaan muille kaikille hiukka harvinaisen. Ensimmäisenä kiitos näille meidän tarvasille ystäville ja nyt tarvitaan koiria, mutta hiukan vähemmän siinä ja ohjaajille. Keli oli haastava niin kuin Juha sanoi, mutta hyvin sieltä saatiin lintuja ilmaan ja aamuttamaan. Kiitos siitä. Ja sitten porukalle, joka lähti mukaan, niin teidän kanssa oli mukava ampua ja ennen kaikkea turvallista. Se on aina hauskaa. Ja kiitos Juhalle taas elämyksistä, että näitä jää aina tuntia hyviä muistoja. Ja hyvä seurata tuota Ristan kannalta hyvin hoidettua maata ja Ristan hoidettua.